Tervehdys kaikille. Oikein mukava antaa teille videotervehdys. Voi sanoa, että aikoina, jolloin on tapahtumassa paljon suuria murroksia niin täällä meidän maakuntatasolla kuin sitten kansallisella tasolla ja myös EU-tasolla. Me ollaan tilanteessa, jossa EUn ohjelmakausi on vaihtumassa. Siellä suuria, isoja muutosteemoja on tietenkin Green Deal, vihreä siirtymä, digitalisaatio, asiat, joilla meidän pitäisi Eurooppa-tasolla pystyä vaikuttamaan ilmastonmuutokseen, biodiversiteettikatoon ja niin edelleen. Ne heijastuu tänne meille kansalliseen päätöksentekoon, ne heijastuu meille tänne myös aluetasolle. Meidän pitäisi pystyä täällä miettimään ratkaisuja, joilla sitten lappilaiset olosuhteet huomioiden voimme kestävästi rakentaa sitä tulevaisuutta ilmastoviisaasti ja biodiversiteettiviisaasti. Samaan aikaan meillä on julkisen sektorin osalta tapahtumassa ehkä historian suurin yksittäinen muutos ja murros. Eli sote-uudistus on nyt sitten käynnissä. Ja Lapissakin se tarkoittaa sitä, että jo tuossa muutaman kuukauden sisään meillä on hyvinvointialuevaalit ja uudet hyvinvointialueet aloittaa työnsä käytännössä vuoden 2023 alusta, reilun vuoden päästä siis. Se on suuri murros. Voi sanoa, että 50-60% kuntien palveluntuotannosta sosiaali- ja terveydenhuolto ja sitten pelastustoimi siirtyy näille uusille hyvinvointialueille. Ja siihen muutokseen sisältyy paljon totta kai meille mahdollisuuksia, mutta myös riskejä. Ehkä se suurin haaste ja riski on tunnistaa ja löytää ne rajapinnat, jotka meillä hyvinvointialueilla ja sitten kunnissa tulevaisuudessa tulee olemaan. Ja ehkä miettiä niitä niin, että ne eivät ole rajapintoja, vaan niiden pitäisi olla yhdyspintoja. Yksi sellainen keskeinen yhdyspinta, jota meidän pitää miettiä hyvin aktiivisesti juuri nyt, kun valmistelemme hyvinvointialuetta, on tukipalvelut ja tukipalvelut laajasti. Mennään sinne ICT:hen, mennään talous- ja palkkahallintoon, mennään siivoukseen, mennään elintarvikehuoltoon, ruokahuoltoon. Nämä on sellaisia asioita, joissa kuntien palvelutuotannosta siirtyy väkeä sinne hyvinvointialueelle, mutta samaan aikaan meidän pitäisi pystyä sitten siellä kunnissa pitämään yllä ne tukipalvelut ja ne tukipalvelutasot myös tulevaisuudessa. Ja tämä on nyt sellainen ehkä niin kuin suurin ja nopeimmin eteen tuleva haaste, johon meidän täytyy varautua ja jossa meidän täytyy olla aktiivisia. Ehkä niin kuin elinkeinopoliittisesti ja tuohon Green Dealiin ajatellen, niin suurin mielenkiinto ainakin minun osalta kohdistuu kyllä sinne ruokahuoltoon ja elintarvikehuoltoon. Mehän ollaan kunnissa tehty aika paljon Lapissa viime vuosina töitä sen eteen, että julkisissa hankinnoissa ja erityisesti kuntien ruokahuollossa voisimme tukea lähiruuantuotantoa, tukea paikallista yrittäjyyttä ja oikeastaan niin kuin niitä innovaatioita, mitä ruoantuotantoon täällä pohjoisessa voi liittyä. Ja nyt tässä uudessa murroksessa, jossa sitten ruokahuoltokin on ikään kuin tässä yhtenä rajapintajana, niin meidän pitäisi varmistaa, että ensinnäkin se työ, jota me on tehty, ei mene hukkaan, mutta toiseksi sitten myöskin lähteä kehittämään sitä Lappitasolle, pohtimaan, että minkälaisilla toimintamalleilla me voimme varmistaa, että tulevaisuudessa sitten koko Lappitasolla on mahdollista tukea julkisilla hankinnoilla niin hyvinvointialueen kuin kuntiekin osalta paikallista tuotantoa, paikallista yrittäjyyttä ja sitä kautta päästä kiinni muun muassa niihin lähiruokatavoitteisiin, jota tämä iso Green Deal-viitekehys sitten tuo tullessaan. Minusta on erinomaista, että me ollaan pystytty maakunnassa myöskin aluekehittämisen välinein tukemaan tätä työtä. Ja nyt yksi hyvä esimerkki on digitalisaation välinein tuoda työkaluja julkisen sektorin toimijoille, kuntatoimijoille ja tuleville hyvinvointialueen toimijoille, jotta tämä tavoite olisi mahdollinen. Ja nyt käsittelyssä oleva ja käsillä oleva työkalu, jolla pyritään hakemaan mallia, jolla varmistetaan tämä lähiruoka, siihen liittyvä logistiikka, pystytään helpommin katsomaan ja palastelemaan niitä kilpailutuksen eri kohteita, on mun mielestä mainio esimerkki siitä, minkälaisia toimenpiteitä meidän pitää tulevaisuudessa tehdä.
Hyvin lähellä niitä tuottajia, niitä yrittäjiä ja hyvin lähellä niistä hankinnoista vastaavia tahoja. Hyvin tärkeää on se, että me aktiivisesti uskallamme myöskin kokeilla ja kehotankin ja rohkaisenkin kaikkia julkisen sektorin toimijoita nyt vahvasti olemaan mukana tässä aluekehittämistyössä, ottamaan käyttöön niitä työkaluja ja kokeilemaan, pilotoimaan yhdessä yrittäjien kanssa. Mä uskon, että sieltä löytyy sellaisia välineitä, jolla sitten tulevaisuudessa me tämän yhteisen tavoitteen voimme saavuttaa ja varmistaa. Näillä ajatuksilla mä haluan toivottaa kaikille oikein mukavaa päivää ja uskon vahvasti, että meillä tulevaisuudessa näistä isoista murroksista huolimatta on vahva julkinen sektori, joka osaa kilpailuttaa, osaa hyödyntää paikallista toimijakenttää ja sitä kautta meillä on myös hyvin vahva alkutuotantoklusteri tuolla lähiruokakentällä. Kiitoksia kaikille.